Lähetteen tallentaminen uudelle asiakkaalle on nopeaa ja helppoa. Ensin täytetään uuden asiakkaan perustiedot. Valitaan lähetteen päiväys, lähetteen antaja, hoitopaikka, saapumistapa, hoitokohteet sekä hoitokertojen määrä. Kun nämä tiedot on valittu oikein, painetaan talleta lähete, jolloin ohjelma tarjoaa tietosuojalomaketta. Valitaan oikeat vaihtoehdot, jonka jälkeen painetaan vahvista, ja sen jälkeen klikkaamalla tulosta voidaan tulostaa lomake asiakkaan allekirjoittamista varten. Kun lomake on tulostettu tai mikäli sitä ei tehdä, painetaan raksia, jonka jälkeen ohjelma ilmoittaa lähetteen olevan tallennettu, jonka jälkeen päästään tekemään lähetteen rivejä. Lähetteen rivit tehdään sen mukaan, mitä hoitoja ja toimenpiteitä on lääkäri lähetteessä määrännyt. On tärkeää muistaa täyttää aina kaikki lähetteessä olevat hoidot ja niiden määrät, kun lähetettä tallennetaan järjestelmään. Kun kaikki rivit on tallennettu, voidaan palata päävalikkoon painamalla ruksia. Nyt uusi asiakas sekä uusi lähete on tallennettu järjestelmään.